No ei muuta kuin tsemppiä. Hyvä, kiitos. Tsemppiä. No ei muuta kuin tsemppiä siitä huolimatta. Tsemppiä loppupäivälle. Tsemppiä. Hyvä, ei muuta kuin tsemppiä loppupäivälle. No ei muuta kuin tsemppiä. Hyvä, ei muuta kuin tsemppiä. Tsemppiä. Hyvä, ei muuta kuin tsemppiä loppuun. Tsemppiä. Eikä tässä muuta. Tsemppiä viimeiselle. No ei muuta kuin tsemppiä kahdelle viimeiselle. Hyvä, ei muuta kuin tsemppiä kahdelle viimeiselle. Tsemppiä viimeiselle. Tsemppiä tuohon viimeiselle. Hyvä, ei muuta kuin tsemppiä tuohon viimeiselle. Tsemppiä tuohon viimeiselle. Tsemppiä tuolle viimeiselle ja tsemppiä myös sinne MM-sarjaan. Hyvä, ei muuta kuin tsemppiä kisaan. Hyvä, kiitos. Ei muuta kuin tsemppiä. No ei muuta kuin tsemppiä. Tsemppiä. No ei muuta kuin tsemppiä loppuun. Hyvä, ei muuta kuin tsemppiä neljälle viimeiselle. Ei muuta kuin tsemppiä. Hyvä, ei muuta kuin tsemppiä vielä viimeiselle. No ei muuta kuin tsemppiä vielä viimeiselle. No onnittelut tästä päivästä ja tsemppiä huomiselle. Hyvä, ei muuta kuin tsemppiä ajopäivään. Tsemppiä päivän kisaan. Tsemppiä loppupäivälle. No ei muuta kuin tsemppiä silti. Tsemppiä tuohon loppupäivään. Tsemppiä. Tsemppiä. Tsemppiä loppupäivän pätkille. Okei, näillä mennään. Ei muuta kuin tsemppiä loppupäivään. Yes, tsemppiä tuohon seuraavaan. Ei muuta kuin tsemppiä. Tsemppiä vielä siihen viimeiseen. Jotakin mun piti kysyä, mutta unohdin se tässä lennossa. Ei muuta kuin tsemppiä. Kiitos.